Jopa yhtien 90 minuutin päiväunien pois jääminen alle 4-vuotiaalla voi aiheuttaa sitä, että on vaikeampi niitä tunteita hallita ja se heikentää sitä kykyä sopeutua uusiin erilaisiin tilanteisiin. Moi ja tervetuloa mun videolle! Tänään mä puhun alle 4-vuotiaiden päiväunen tärkeydestä. Eli aika monellahan on semmonen klassinen juttu, että 2-vuotiaana ne päiväunet loppuu, eikä enää sitten jakseta, koska lapsi taistelee sitä vastaan. Mulla on itellä nytten 3-vuotias ja meillä vielä nukutaan päiväunia, jos vaan mahdollista, niin joka ikinen päivä. Ja me otetaan ne itse asiassa vähän myöhemmin, että joskus 2 aikaan yleensä nukutaan, koska aikaisemmin hänelle ei oikein maistu se uni, mutta ilmankaan ei pärjää. Ja nyt mä puhun vähän siitä, että miksi ilmankaan ei pärjää ja miksi se on niin tärkeää, että alle 4-vuotiaat vielä nukkuisi ne päiväunet. Eli kun alle 4-vuotias jättää päiväunet väliin, niin keho menee semmoseen hälytystilaan. Eli silloin kun ollaan päivästä toiseen ilman niitä päiväunia ja mahdollisesti jopa ilman kunnollisia yöuniakin, niin sitten keho on semmosessa hälytystilassa. Eli ei vain niin, että lapsi on nyt vähän väsynyt, vaan lapsen keho luulee, että nyt on tämmönen niinku hälytystila, hätätila. Eli tää on vähän niinku semmonen samanlainen tila, kuin ihmiselle ihan aikuisenakin tulee vaaratilanteessa. Että sun keho alkaa viestiä sulle, että nyt on joku vaara, nyt on joku hätä. Eli tällöin lapsen keho alkaa erittämään erilaisia stressihormoneja kertoakseen lapselle, että mistä on kysymys. Kun lapsi on liian kauan hereillä, niin keho viestii, että nyt ei saa nukkua, vaan nyt pitää olla hereillä, nyt täytyy olla hereillä. Ja tällöin lapsen keho erittää kortisolia ja adrenaliinia. Ja nämä on niitä samoja, jotka pitää meidät valppaina, kun tilanne vaatii sitä. Esimerkiksi niin kuin on joku sellainen jännittävä joku extreme suoritus, että sun pitää mennä hyppäämään benchihyppy, niin sit sulle nousee ne adrenaliinit. Ja se auttaa myös siihen suoritukseen, se pitää sut valppaana ja valmiina actioniin. Niin se on se sama, mikä lapsella silloin tulee. Et keho alkaa erittämään sitä adrenaliinia ja silloin lapsen on tosi vaikea rauhoittua. Se toimii vähän samalla lailla kuin kofeiini, että se pitää lapsen valppaana, se pitää lapsen hereillä ja silloin lapsta on tosi vaikea saada nukkumaan ja rauhoittumaan, koska hänen kehonsa luulee, että nyt täytyy pysyä hereillä. Eli se on vähän niin kuin tämmönen suojausmekanismi. Yliväsynyt lapsi ei nukahda ainakaan helposti. Eli silloin niitä stressihormoneja on niin paljon siellä pienen lapsen kehossa, että hän on aivan ylivirittynyt. Silloin tämä niin sanottu unihormoni, melatoniini, ei pääse erittymään kunnolla, koska lapsen keho luulee, että nyt pitää olla hereillä, nyt pitää olla valppaana, nyt pitää olla aktiivinen. Lapsi on tosi rättyväsynyt, aivan poikki, mutta ei millään nukahda. Ja se ihmettelee, että mitä se nyt heiluu, sillä on kuin muurahaisia pöksyissä. Ja se ei millään rauhoitu sinne nukkumaan. Niin se ei ole mikään ihme, koska silloin on tämmönen tila justiinsa lapsella käynnissä. Eli olisi tarkoitus niin, että se keho pääsee erittämään sitä melatoniaa, mikä rauhoittaa. Se saa itse asiassa lapsen pysymään paikallaansa, kun sitä erittyy. Mä en tiedä, onko sä huomannut semmoista ikinä, että jos sä kuulet jotain rauhoittavaa ääntä tai oot jossain, en mä tiedä, sua vähän tälleen silitellään tai jotain tällaista näin, niin se on sitä samaa, joka auttaa, sit keho rentoutuu ja sit sä pystyt nukahtamaan. Mutta jos sun keho on ihan ylivireystilassa, niin sun on hirveän vaikea nukahtaa ja mä ainakin on huomannut, että silloin mun pitää käydä kaivaa tuolta kaapissa sitä melatoniinivalmistetta. En tiedä, onko se ihan lumelääkettä, mutta ainakin sitten saa nukahdettua, niin jos keho on ihan tälleen niin se sama tapahtuu meidän alle 4-vuotiaille ja meidän pitäisi luonnollisesti saada se, että löytää se oikea aika ensinnäkin sieltä päivästä, että mikä on sille päiväunelle
ja että sitten se aina tapahtuisi samaan aikaan, koska lapselle tulee sitten sisäinen kello, joka auttaa just siihen, että joka päivä kun se tapahtuu siihen samaan aikaan, niin samaan aikaan hän alkaa niin kuin sitten väsymään joka päivä ja kaipaamaan niin kuin sitä päiväunta. Niin siihen pitäisi niin kuin tulla semmoinen hyvä rytmi siihen arkeen, että aina se pääsisi toteutumaan samoihin aikoihin ja että sitä ei skipattaisi. Ja jos sitten lasta ei laiteta sinne nukkumaan, niin sitten tulee tää vaihe, että mennään ihan villiksi. Aletaan ihan sikana riehumaan, ei pystytä keskittymään mihinkään ja on myös vaikea niin kuin kontrolloida sitä omaa käytöstä. Alkaa tulla sitä, että on vaikea totella äitiä ja isiä, haluaa vaan riskata vastaan, haluaa heittää itkupotkuraivarit ja haluaa koko ajan jotain niin kuin kitistä ja valittaa ja näin. Ja silloin se ei ole sen lapsen syytä, vaan sitten meidän vanhempina tulisi huolehtia siitä, että se lapsi saa ne päiväunet. Ja mä tiedän, että se on tosi haasteellista niin kuin tämän ikäisten kanssa, mutta meidän tulisi tehdä kaikkemme, että se on mahdollista heille, että me ainakin mahdollistetaan se. Mutta jos me saman tien ajatellaan, että joo, se on nyt 2, että tämä on aina se ikä, että ne päiväunet vaan loppuu, että mä oon hyväksynyt sen, niin siinä me tehdään meidän lapselle ikävästi, eikä toimitakaan niin kuin vastuullisina vanhempina, koska se lapsi vielä tarvitsee sitä unta. Se on äärimmäisen tärkeää alle 4-vuotiaalle, että hän saa vielä nukuttua niitä. Ja mahdollisesti jopa pidempäänkin, mutta varsinkin alle 4-vuotias tarvitsee päiväunta. Mielellään joka ikinen päivä, jos mahdollista. Et mä oon ainakin itse huomannut, koska meillä on niin kuin, 95% meidän toi 3-vuotias saa ne päiväunet joka päivä. Niin kun hän ei niitä saa, niin heti on ihan erilainen käytös. Huomattavasti enemmän ja herkemmin tulee itkuja ja tulee nahinoita sisarusten kanssa ja kaikkea sellaista. Ja joka ikinen pieni asia tuntuu niin sairaan vaikealta ja semmoiselta, mistä haluaa vaan kiukutella. Ja on enemmän niinku haasteita totella äitiä ja isiä ja näin. Ja ei se ole silloin se lapsen syytä, vaan se on minun syytä vanhempana, että mä en ole mahdollistanut hänelle niitä päiväunia. Ja sitten me voidaan miettiä erilaisia tapoja, että okei, että onnistuisikohan mun lapsen kanssa sitten semmoset, mä huomaan, että monet tekee noita, että ulkona nukkuu, että menee vaikka urheilemaan, itse lähtee tonne jonnekin juoksemaan, että lapsi saa nukuttua päiväunet, se on ehkä hyvä vaihtoehto jollekin. Mä en ole käyttänyt sitä, että meidän ton 3-vuotiaan kanssa, niin mä menen itse lepäilemään kanssa samaan aikaan. Me mennään tonne meidän sänkyyn ja siinä niin lepäilen itsekin niin sanotusti. Ja sitten kun lapsi on nukahtanut, siihen menee yleensä noin 15 minuuttia hänellä, että hän nukahtaa, niin sitten mä tulen sieltä pois. Ja näin, että sen mä huomasin jossain tuossa vaiheessa, kun hän rupesi riskaa, en nyt muista milloin, olisiko ollut just silloin 2-vuotiaan tienoilla jossain siinä paikkeilla. Että hän ei olisi enää millään maltanut nukkua niitä päiväunia, niin sitten mä aloin tekemään tälleen. Ja se on ollut itse asiassa ihan kiva, että sit itsekin tulee vähän levättyä silloin ja näin. Niin näillä mennään ja mulle pääasia on se, että se ei oikein onneksi vaikuttanut siihen, etteikä hän menisi sitten nätisti yöunille. Mutta niin onneksi sitten tää on auttanut sit siihen, että mulle pääasia on se, että hän saa ne päiväunet nukuttua. Nämä päiväunet toimii näillä alle 4-vuotiailla vähän niin kuin semmosena, että nyt nollataan kaikki. Niin kuin, että nyt mennään tonne laturiin, kytkeydytään sinne ja levätään ja niin kuin kaikki mitä on siinä alkupäivästä tapahtunut, niin päästetään niistä irti ja levätään ja näin ja sitten saadaan taas sitä uutta virtaa vielä sinne loppupäivään, koska tämmöisillä alle 4-vuotiailla ei ole se tunteiden säätely vielä kehittynyt, niin sekin pääsee niin kuin nollaantumaan siinä päiväunien aikana ja niin kuin vähän niin kuin tulee semmoinen resetti, että
päästetään ulos ne, mitä on jo tehty, ja sitten laitetaan akut taas täyteen ja sitten taas jaksetaan kontrolloida myös sitä omaa käytöstä, jaksetaan niin kuin säädellä niitä tunteita ja pettymyksiä. Semmoisia pienillehän tulee paljon pettymyksiä, koska joutuu sanomaan, että älä koske sinne, älä tee sitä ja näin, niin sitten ne tuntuu raskaammilta tommoselle alle 4-vuotiaalle, jos hänellä ei ole tätä ihanteellista tilaa, että on saatu nukuttua ne päiväunet ja näin, niin sitten helpommin niistä sitten tulee niitä raivareita. Ja näin, että täytyy kyllä sanoa, että mä suosittelen tätä ihan jo pelkästään sen takia, että mä en jaksa sellaista riskaavaa lasta koko ajan. Ja näin, että on hirveän vaikea liikkua ja tehdä ja tälleen, että paremmin sä pystyt nauttimaan sun lapsesta ja siitä teidän yhteisestä ajasta, kun sun lapsi on saanut nukkua. Ja siitä kans huomaa sen aika hyvin, että monellahan kuitenkin sitten lapsi nukkuu päiväkodissa, mutta sitten viikonloppuisin ei. Ja näin, että sitten kun ollaan kotona, että lapsen on ehkä helpompi meitä vanhempia vastaan kiukutella niistä päiväunista, että sitten kun siellä on se ryhmän paine, että kaikki menee sinne lepäämään ja näin, niin sitten on helpompi, niin ei luovuteta. Ei anneta sitä valtaa sille 4-vuotiaalle päättää, että missä se kaapin paikka on, vaan ollaan itse niitä aikuisia ja vanhempia, jotka sanoo, että hei, tää on sun parhaaksi ja nyt me käydään vähän tuolla pikkusilla päikkäreillä. Tähänkin on myös tutkimustuloksia, eli voit itse käydä tuolta netin ihanasta maailmasta katsomassa, että jopa yhtien 90 minuutin päiväunien pois jääminen alle 4-vuotiaalla voi aiheuttaa sitä, että on vaikeampi niitä tunteita hallita ja se heikentää sitä kykyä sopeutua uusiin erilaisiin tilanteisiin, esimerkiksi siihen, että mennään johonkin uuteen paikkaan ja siellä on jotain uusia lapsia ja heidän kanssaan tulisi leikkiä tai uusia aikuisia tai näin. Niin mun suositus on, että pidä kiinni niistä päiväunista, yrittäkää keksiä joku semmonen kiva porkkana siihen, että olisiko semmonen joku kiva taulukko, mihin voisi sitä aina kerätä tarran, että saa aina tarran päiväunien jälkeen, kun on nukkunut. Se ainakin toimi meillä tuossa pottailussa, niin sä voit kokeilla esimerkiksi sellaista, jos se auttaisi. Mutta pidä tää just mielessä, että hei, sit kuitenkin miten oikeasti tärkeitä nämä asiat on. Ja että kun mä tän eteen nyt jaksan nähdä vaivaa, nämä muutamat vuodet, kun tää lapsi on pieni, niin siitä on tosi paljon tälle lapselle terveydellistä hyötyä. Ja myös sulle itsellesi, että sitten mieli pysyy myös positiivisena, kun sitten sen pikkulapsen kanssa sitä arkea puurtaa, niin että teillä on iloista ja hyvää olla. Joo, mutta hei, kiitos kun sä katsoit tämän mun videon. Laita peukkuu, jos sä tykkäsit siitä. Ja tervetuloa mun kanavalle. Laita ihmeessä mun kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Mulla on täällä mun kanavalla aina tällaista erityisesti just näihin uniasioihin liittyen. En ole ammattilainen, mutta on tosi perehtynyt näihin asioihin, ne on mulle tosi kiinnostavia. Olen kirjoittanut itse asiassa tästä aiheesta myös kirjan liittyen pikkuvauvoihin, että miten sä voit auttaa sun pientä vauvaa nukkumaan hyvin. Ja jos sua kiinnostaa se kirja, niin tuolla kuvauksessa löytyy sitten linkki tonne mun nettisivuille, mistä sä voit sen käydä hommaamassa semmosen e-kirjan itsellesi. Mut hei, tuolla on ihana auringonpaiste, mieletön sää, vielä on talvea jäljellä, mä rakastan tällaista kunnon talvea. Et nyt sukset jalkaan tai luistimet ja sinne niin nauttimaan ihanasta säästä.